No niin, moro vaan. Ja oli ajatus, että hei tämmöstä Stigan Tornadosta niin esittelyvideo. Ja oikeastaan minä nyt kauhean pitkää videota tästä ala tekemään, mutta kerron nyt tässä parin kuukauden kokemukset, että mitä on ollut. Niin. Tämähän on Raptorimalli. Tänne mökille mä ajattelin, että se on ihan sopiva. Se olisi ollut ehkä se etuleikkurimalli tietyltä osin kätevämpi. Mutta sitten mä ajattelin näin, että on kokemuksia siitä, että kun vanhemmilla on semmoinen etuleikkurimalli, jossa ei ole sitä ohjauksen hydrauliikkaa siinä, vaan se on ihan vairivetoinen, niin se on raskas kääntä. Ja tämä on niin kevyt kääntö, että mä vaikka jaksaa paikallaan kääntää tämän. Ja muutenhan tämä on ihan peruskampe, mutta hydrostaattisesti eteen ja hydrostaattisesti taakse. Ja sillä lailla niin erittäin simppeli vehe. Ja ei voi niinkö ainakaan mitään monimutkaisuuksilla tätä konetta haukkua. Ja sitten terän päälle ja pois on ihan sähköinen ohjaus. Ja muutapa tässä ei ole, muuta kuin ajella menemään. Ja nyt nämä parin kuukauden kokemukset, niin tämä on tämä, varsinkin jos ajaa pitempää heinää, niin tämä pakka olemaan ongelma. Tämä menee helposti tukkoon. Se on yksi semmonen, toki pitäisi nurmikkoa ajella vähän tiheämpääkin, mutta se, että niin tiedätte, että mökillä se joskus pääsee vähän pitemmäksi ja jos ei ole aikaa käydä ajamassa, niin se on sitten niitä haittapuolia. Mutta yllättävän hyvin tämä kone jaksaa siihen nähden. Ei niin ole ollut tehon puutetta millään tavalla. Ja oikeastaan tuossa oli sille pahimmilta, että se oli tuolla konepelli korkeuteen asti, mutta pitkää heinä, niin pikkuhiljaa leikkasin myös nekin. Ja tietenkin terää ensin yllällä ja niin poispäin. Mutta muuten ei ole pahempaa sanottavaa ja mä ajattelin, että me tehdään ensi kesänä sitten vähän pidemmän videon tästä, minkälainen tämä on. Että nyt ei oikeastaan katsota mitään muuta kuin se, että mitä voi talveksi tehdä. Eli molemmin puolin täältä löytyy tämmöiset pesujutut, eli pesuletkut saa sinne kiinni. Samoin tällä puolella leikkuuterän korkeudensäätö tossa. Tossa on kaasu ja ryyppy. Tuo on semmonen minusta vähän typerä juttu, että sun pitää pakilla, niin sun pitää painaa tuota nappia tai se sammuu. Se on turvajuttu. Ja akku on täällä. Ja nyt me otetaan akku tästä mukaan, kun tämä jää talveksi sitten seisoon. No auvain tietenkin. Tuossa on sitten se päällekytkentä, hydrostaatin polkimet, jarru. Polttoainesäiliö on täällä. Ja siinä on oikeastaan se ainut, tai se toinen talvijuttu, mitä mä teen, niin ostin nelitahti pienkonepensaa ja pannaan nelitahti pienkonepensat tonne. Ja mä nyt vielä leikkailen tässä vähän sen ja katon, että vähän kulluu ja ajetaan se pienkonepensa tonne sisälle. En tiedä auttaako tästä internetin ihmeellinen maailma taas sanoo, että ei väliä. Joku sanoo, että polttoaineet lahoaa 2 kuukaudessa, ei kestä talvea yli, limottuu kaasarit ynnä muuta, en tiedä pitääkö paikkaansa, ei ole tämmöisestä ollut nyt pitkiä aikoihin kokemuksia. Niin pannaan nyt ne nelitahti pienkonepensa kuitenkin sisälle ja ajetaan ne tuonne moottoriin, kun me saa vähän ajettua sitä tyhjemmäksi. Ja eipä siinä oikeastaan muuta kuin aletaan ajelemaan ja laitetaan sitten polttoaineet ja käytetään ja aletaan ottaa akku irti ja laitetaan talviteloille. Eipä siinä muuta. Nesteen pienkonepensaa. Polttoainehana on tosiaan tossa. Ja öljytikku on tässä. Niin, tämähän on ohjeessa siellä, että pitää säännöllisesti nostaa ja katsoa. Eli tuolla on, fuulissa on. Näin. Ei se ookko hauskaa ajoa vaan sitten. Yeah.
kaasusta, niin se... Tälleen pikkukaasulla sä voit ajaa sitä ilman, että se sammuu. Oikeastihan tuo ei ole niinkö mitään vikkaa käynnissä, vaan tuo vaan johtuu siitä, että pitää tuota nappia painaa, kun ajelee pakiin. Mutta eipä täällä paljon ole leikattavaakaan, niin me taas nyt pikaisesti tästä nämä pahimmat pois. Ja lähinnä se, että saa lehtiä vähemmäksi tuosta tien päältä. Silläkään ei ole oikeastaan mitään väliä, kun siinä tulee käymään niin, että tuo vesikäväiseen pihalla niille heikkylällä. Mutta tällä lailla voi vähän lehtiinkin siivota, jos ei kestä haraa. Tai jos ei ole lehtipuhalla. Mutta joo, eipä sinne muuta. Semmonen lyhkäinen stiikavideo ja tehdään ensi kesänä sitten semmonen pitempi ajeluvideo ja vähän kokemuksia siitä, että minkälainen oli. Ja ainakin nyt näillä näkymin näytti, että täytti tarpeensa vallan mainosta oikeastaan paremmin kuin hyvin. Ja ei oikeastaan mitään pahaa sanottavaa. Ei toisaalta kyllä mitään erikoistakaan sanottavaa. Mutta semmoista. Ei se onko. Kiitos kun katsoit videon ja palataan tappaa taas jollakin videolla johonkin aiheeseen. Ei se onko. Hei kun keikku.